Mihin vanhempana kannattaa kiinnittää huomiota ja muita tipsejä kenties omatoimiseen harjoitteluun. Niin. Tämä on pidemmittä puheita, Tiia. Niin... Joo, kiitos. Hei, eli mä oon Tiia Hurme, tervehdys kaikille. Mä osaan kätteni, kaikkien nähnyt vielä. Ja oon tosissaan Turusta kotoisin. Erittäin ylpeä turkulaisuudestani. Ja mulla on taitunnustelutausta ja mä teen aika paljon jääkiekkoilijoiden kanssa töitä. Oon tehnyt nyt 8 vuotta silleen, enemmän tai vähemmän pääsääntöisesti. 8 kesää on viettänyt. Mä oon ollut aika onnekas, että mulla on ollut aika kivoja ja mukavia jääkiekkovalmentajia tuossa mun rinnalla niin tukemassa mua näissä asioissa, mitä mä teen. Mä valmennan ihan siis pieniä, varmaan nuoremmatkaan, mutta kans 2017-2018 syntyneet ja sit siitä melkein kaikki ikäluokkia ihan sinne ammattipelaajille asti. Kesällä teen suurimman osan työstäni, kun talvella pelaajilla, niin kuin tiedätte, on paljon pelejä ja on kouluja ja on muutakin ja on pimeätä ja kaikkea muuta. Et aina suosittelee sitä, että jos esimerkiksi tällaista luistelua haluaa kehittää ja sitä parantaa, niin se kannattaa tehdä niin kuin sen kauden ulkopuolella. Et keväällä, kun kaikki pelit ja systeemit on ohi ja sitten kun vähän rupeaa tulee valoisampaa ja sitten pienenä, niin tälleen kesällä, niin se on, kun ei ole sitä koulua ja jos on mahdollisuus olla jäällä tai leireillä tai mistä tahansa, niin kuin ihan mitä tahansakin fyysistä ominaisuutta kannattaa silleen. Huomaa vaan sen, että jos 4 viikkoakin on vaikka junnujen kanssa leirillä, niin kyllä se kehitys on aika niin kuin paljon suurempaa kuin se, mitä se on sen kauden aikana. Sitten kun vanhemmat vielä stressaa kaikesta joulusta ja kaikesta sekoa silloin, niin kyllä ne lapset vaan niin kuin, siis tuo jouluaika on tosi stressaava lapsille. Mut joo. Ja ennen kaikkea mitä te vanhempana voitte tehdä, niin mä mietin sitä tosi pitkään eilen, että tietysti jos on jotain valmennustaustaa, niin saa valmentaa ja voi valmentaa, ei siinä ole mitään ongelmaa. Mutta ensimmäinen asia, mikä mun tulee mieleen, että teidän tehtävä on tuossa luistelun näkökulmasta pitää huolta, että sen pelaajan luistimet on hyvät. Oikein kokoiset, hyvin terotettu, oikein terotettu, hyvin sidottu ylös asti. Ne on sellaiset luistimet, jotka sille pelaajalle ja sen ikäluokkaa tai sen taitotasoa tähden on ok. Ja niihin löytyy sitten taas ammattilaiset, jotka niitä kertoo, että millaiset luistimet, minkä jäykkyset ja tiipadaapa. Ja huolehtii siitä niin, että niissä on hyvä terotus ja ne on tukevat ja ne on ylös asti sidottu ja nauhat oikein laitettu. Se on kaikkein tärkein asia noille pelureille se luistin. Se on hirveän vaikea liikkua tuolla jäällä, jollei se on niinku oikeanlainen tai mukava. Ja sitten se, niin, että millaiset luistimet, niin mä sanon aina, mä en ole mikään jääkiekkoluisteen ekspertti, mutta mä sanon aina, että ne mitkä on hyvät jalkaa. Aivan sama mitä kaverilla on tai mitä on McDavidilla tai McKinnonilla tai muuta. Ne mitkä on sun jalalle hyvät, että ne on, ja ettei tuu pattei, ei hierrä, ei muuta. Et se on niinku tosi tärkeä juttu. Et se on mun mielestä semmoinen ensimmäinen se, mitä vanhempana niin pystyy tekemään, pystyy vaikuttaa siihen ainakin. Pitää ne varusteet niin sanotusti hyvässä kunnossa. Se on sellainen homma. Sitten edustan itse tällaista niinku, että mä en kuulu mihinkään seuraan. Mä en ole minkään seuran. No itse asiassa mä kyllä olen, mutta mä teen siellä taitolusteluja. Mä oon tuolla Naantalissa, Turun lähellä on pieni Naantalin kaupunki. Mä teen siellä taitolusteluiden kanssa. Se seura tavallaan, saan sieltä ihan kuukausipalkkaa. Mutta joka tapauksessa tykkään tehdä kaikkien jokaisen seuran ja jokaisen kaupungin tai jokaisen ryhmittymän kanssa töitä, että aivan sama minkä verran toppahousu on, niin saa tulla. Mutta meitä on paljon ja tulee koko ajan enemmänkin. Kaikki varmasti tietää Suomessa ry:iden haasteet, eli rekisteröity tai yhdistys, missä meidän pitää urheilla, niin on aika paljon hommia, että siellä pitäisi niin kuin, vähän niin kuin liikuttaa kaikkia kansaa ja vähän kaikkia lapsia, siellä pitäisi tehdä huippu-urheilijoita. Ja tämmöiset yksityiset toimijat, niin kuin itsekin olen, niin niitä tulee enemmän. Niin mun mielestä teidän vanhempien tehtävä on sitten jostain ottaa selvää, että kenen te niinku tavallaan, että kuka. Mun mielestä on äärimmäisen hyvä, että käydään eri paikoissa ja käydään kokeilemassa. Se on aina monipuolista harjoitusta. Mutta sitten mä oon huolissani sellaisesta ilmiöstä, että urheilijalla voi olla aika nuorena oma valmentaja, oma joukkue, siellä ehkä 2 tai 3 valmentajaa. Sitten se käy vaikka luisteluvalmentajan kanssa, sitten sillä voi olla joku valmentaja, missä se käy, sitten se voi käydä leirillä täällä ja tuolla. Ja sitten kun se viesti niiltä kaikilta valmentajilta on se eri asia.
Eli se lapsi on aivan sekaisin, että ketä hän uskoo, mitä hän tekee, mikä on se oikea, näin. Ja mä ainakin sanoin heille ja sanon aina, että mä opetan ja neuvon näin. Sä voit kokeilla, jos se tuntuu hyvältä, niin älä niin tee, mutta jollei tunnu, niin älä tee. Ja sitten silleen, että joka kerta mä sanon, että vaikka nyt käännöksissä, kaikki käännöksiä tarvitaan, te osaatte, mutta mä annan teille työkalupakkiin vielä lisää, että täytyy tosi tarkkaa olla noiden lasten kanssa, mitä niillä sanoo. Koska sitten se yhteisö voi olla silleen just, että kaikki puhuu eri asioita, sitten on vielä ystävät, sitten voi olla ne vanhemmat ja kaikki. Että et ei tule sitä niin, että Tiia sanoo mulle tälleen, että kuuluu tehdä näin. Sitten seuraavana, että ei kuulukaan tehdä tolleen kuin noin. Niin sittenhän se on ihan niinku ding dong. Eli tää on mun mielestä semmoinen asia, mihin niinku monipuolisuus on aina tosi hyvä juttu ja on hyvä, että näkee erilaisia valmentajia, näkee erilaisia toimintatapoja, näkee erilaisia kulttuureja, mutta just se, että painottaa siellä kotona, niin että vielä näin pienenä tai näin nuorena, vaikka mä sanon heille, että he on isoja äijiä jo, niin tavallaan että ei tarvitse ottaa niin tosissaan. Vanhemmathan tuntee omat lapsensa aina parhaiten, että jos siellä on joku semmoinen tyyppi, joka on tosi silleen, koulussakin, että opettaja sanoo, että mun täytyy tehdä nyt näin, niin sitten aina vähän vanhempana voi repiä sitä hakkapaitaa, että vähän rauhoitutaan. Ja toinen juttu on se, että musta kysytään aika paljon aina, että mikä on liikaa ja mikä on liian vähän ja kuinka paljon pitäisi tehdä. Niin tehdään vanhemmat tuntee lapsensa. Mutta mä en laittaisi omia lapsiani, tai mulla on yksi. En ole ikinä rajoittanut sen liikuntaa. Jos se haluaa lähteä tekemään jotain, niin en ole ikinä sanonut, että nyt sun pitää levätä. En ole ikinä sanonut, että nyt et voi lähteä liikkumaan. Ihan mikä tahansa, onko se ollut käpyjen keräily tai on se ollut ohjattua liikuntaa tai on se ollut sitten hänen oma laji, mitä hän harrasti niin maajoukkuetasolla tai on se sitten ollut jotain ihan muuta, niin koskaan en ole sanonut, että kannattaisiko nyt levätä, kunhan on läksyt tehty. Koulu pitää hoitaa. Ja tiedätkö kenestä pitää hyvää huolta? Äidistä. Aina äideistä hyvää huolta. Se on semmoinen juttu. Ja sitten mikä tietysti auttaa myös tuohon luistelun näkökulmasta, jos mä ajattelen semmoisia niin sanottuja fyysisiä ominaisuuksia, että mitä pitäisi, että pitäisikö päästä vakaksi tai pitäisikö saada jalka tonne tai pitäisikö saada jalka tonne, niin se liikkuvuus on kyllä sellainen, mikä se ei varmaan ikinä ole sellainen asia, että nyt sä oot tarpeeksi liikkuva, nyt ei tarvitse enää ikinä tehdä mitään liikkuvuus, ei lenytellä tai ei huolta kroppaa. Että kyllä se vaan tuollakin näkyy sitten se luistelun näkökulmasta se, ja ennen kaikkea lonkankoukistajien tilanne ja takareisien tilanne ja etureisien tilanne. Ne on ne silleen, että jos on kauhean kiirettää, niin vetää sen asennon semmoiseksi kiva näyttää, että toivottavasti joku katsoo silleen kauhean kippuraa tai ei saa lantio suoraksi tai ei saa potkastua tonne tai ei saa vietyä jalkoja ristiin. Tänään puhuttiin paljon tuolla lasten kanssa tuolla jäällä siitä, että kun tehdään kaareluistelu, niin se pitää liikkuvasti saada ne jalat ristiin ja siellä pitää saada vielä potkut oikeaan kohtaan ja oikeaan asentoon ja terä pitää irtoa oikeasti jäällä, mutta me päästiin nyt vasta siihen, että koittakaa saada jalat ristiin. Jääkiekko menee siihen, että on suoraan kaareluistelu, eli patteriluistelu. Paljon kaareluistelua, että ei mennä niin paljon enää sitä suoraan. Mitä vanhemmaksi ne tulee, niin se vähemmän ne menee enää suoraan ees taas. Mutta nämä oli sellaiset asiat, mitä tuli mieleen tuossa nopeasti ja mä mielelläni kyllä vastaan kysymyksiin, jos teillä on jotain kysyttävää. Tai voi liittyä johonkin muuhunkin asiaan, vaikka esimerkiksi mitä mä teen jääkiekkojen kanssa tai jotain muuta, jos te olette kiinnostuneet, kerron mielelläni. Ja mutta tällaiset asiat mulle tuli tolleen mieleen vähän, että kun sitten mä tiedän, että on olemassa kaiken maailman, on olemassa kaikkia luistelumattoja, mihin voi mennä ja jotain tällaisia juttuja, mutta kyllä mä oon rehellisesti sitä mieltä, että luistelemaan oppii luistelemalla. Ja tuo jää on elementtinä sellainen, että niitä vissiin kaikki asutte niin pohjois, että teillä on ulkojäitä paljon. Ja, kyllä se semmoinen siellä jäällä oleminen tavallaan, että ne terät tulisi niin tutuksi, että se olisi vähän niin kuin sä paljain jaloin painasit tuolla. Ja sitten taas luistelu ja liikkuminen on kaksi vähän mun mielestä eri asiaa sitten, että miten sä liikut pienessä tilassa tai miten sä askellat pienessä tilassa tai muuta, niin eihän se on vaan sitä, että on jäällä.
ja tottuu niihin teriin. Siellä on se teräkenkä ja sitten se on niinku, mä en oikein keksi niinku, että miten muuten niinku voisi sitä luistelua niinku parantaa. Fyysiset ominaisuudet on tietysti erikseen, mutta mä en niinku, esimerkiksi taitoluistelupuolella voi olla ikinä kuuna päivänä tehty mitään hyppyjä tai tällaisia, ei koskaan niinku sitä perusluisteluharjoitelua. Ja itse asiassa tästä asiasta kysyin, just soittelin, mä oon ollut onnekas myös, että mulla on toi Peltosen Emmi, joka on vanha taitoluistelusta opettanut, on hirveän kiinnostunut tästä mitä mä teen. Hän on ollut koko kesän mun kanssa ja kyselen häneltä tietysti paljon, että mitä sä oot tehnyt ja onko sä ikinä tehnyt niin luistelun näkökulmassa ohjeisharjoitus jotain, hän ei ikinä. Ei koska se on maailman paras luistelija taitoluistelupuolella. Niin jäällä vaan niin paljon kuin vaan jaksaa olla. Ja sitten jos on mahdollisuus mennä sinne ulkojaan, niin menee sinne ja tekee niiden kanssa kaikkea. Kaiken näköistä. Niin kuin mekin tuossa tehdään tunti 20 minuuttia, se on ihan tarkka alkuverryttely, sitten on se osuus, mitä mehän halutaan tänään harjoitella, ja sitten on vähän jotain tämmöistä eränkäytöllistä hauskaa, mutta siinäkin on ihan idea kuitenkin lopuksi. Että näin. Mutta samanlaisia asioita nämä tekee, hei, kun on isot äijät tuolta tulee. Ihan sama juttuja. Ihan sama, ensimmäinen tunti, aivan, eka ne tulee, kaudet on loppu, joku tulee toukokuussa, joku tulee kesäkuun, samat 2 jalan kevyet jutut taaksepäin, samat hommat, katsotaan onko se kaikki, onko terät hyvä, onko näin. Mennään C-kirjaimet, mennään, laitetaan jalkaa ristiin, mennään niin, että terät on taikaliiman liimattu jäähän, mennään ympäri törttöä. Ihan samat asiat mennään. Ensimmäinen viikko ei kosketa edes kiekkoa. Ei edes halua, mä yritän antaa, niin ei. Sitten lähdetään pikkuhiljaa rakentamaan taas sitä, miten se menee. Sitten päästään, niin kuin nyt oli heinäkuussa suurin osa lähti pois, pohjois ja taas ensi vaan sama homma, pam. Osa tulee toukokuussa, osa tulee huhtikuussa lopulta, osa toukokuussa, osa ja taas aloitetaan. C-kirjaimet, eteen, taakse, sisään, ihan joka ikinen kerran asioita. Eikä ole mitään väliä miltä tasolla. Aivan sama, samat hommat joka kerta. Eikä yhtään se, samoin treeniä tehdään kuin tuolla. Ihan samoin. Et mä oon kans välillä aina just silleen, että ihan niin pienihän ne on, mutta iso jäijihän ne jo. Ja daamei. Et ei tarvitse miettiä sitä, että ne on vielä niin pieniä. Opetetaan sit joskus myöhemmin. Ei kyllä ne hoksottimet käy. Tossa nyt näkee kun tekee. Ihan niinku pam. Ne imee kun pesusienet asioita ja mitä pienempänä sä opit nuo jutut, niin sen paremmin. Sitten sitä ei tarvitse miettiä enää sen jälkeen kun rupee niinku, vaikka tulee murrosikä. Jos sulla on tekniikat oikein silloin, niin siinäpähän vaan ylläpidät sitä. Et mä oon niinku meidän lajissa tietysti, mikä ei ole myöskään ihan ok, mutta siis voitetaan olympiakultaa 13-14-vuotiaana. Se ei ole niinku ok missään nimessä, mutta kumminkin. Että semmoinen liian pieni, että opetetaan sitten taas ensi vuonna hyppimään, opetetaan vasta ensi vuonna joku ulko- tai sisältänä, niin. Olisiko jotain kysyttävää? No. 5 minuuttia aikaa. Miten valmistelet itsesi jäällä? Ei ole niinku vinkki semmoinen, mitä niinku työkaluja on. Niin. Nopea. No mitä mä teen silleen aina, niin mä en keksi mitään muuta. Mä oon tehnyt hyppynäryhyppelyä niin veloreiden kanssa. Me ollaan tosi paljon hyppynäryhyppelyä. Mä tykkään siitä sen takia, kun tuolla luistimessa pitäisi niinku osata ojentaa nilkkaa. Eli se nilkan käyttö tavallaan niissä luistelupotkuissa, niin siis on se viimeinen silaus, mikä siellä on. Ja jollet se ojenna sitä nilkkaa, tässäkin mä aion huomioon heidän puhupeludet, joka puhuu tästä asiasta, niin jollet se osaa sitä nilkkaa käyttää, niin silloin ne potkut jää niin sanotusti vajaaksi ja sieltä tulee kaikki palautuksen määriä ja bla bla bla. Mutta joka tapauksessa tykkään hyppynäryhyppiä sen takia, että siinä saa ne dieteripolvet, eli sä opit keventää ja joustamaan. Sä opit vähän sitä nilkkaa käyttää tulemaan alas. Siinä on ranteet. Siinä tulee kokonaisvaltaisesti ihan lämminkin. Se on äärimmäisen tehokas, ei tarvitse lähteä juoksemaan eikä mitään muutakaan. Sitä voi tehdä talvellakin sisällä ja ulkoa joka puolella. Niin mä oon kyllä hyppynäryhyppelyä ottanut pienen lämmittelyn. Sitten mä käyn ihan niinku läpi alhaalta ylöspäin ja käydään just nämä nilkat, ojennetaan ne, vähän polvi otetaan tuolta, otetaan auki lonkkaa, mitä me tarvitaan, pikkasen kaiken näköistä. Kyllä mä valmistelen silleen,
silleen nämä meidän pelaajat tai pelaajat, jotka mukaan tulee jäädä. Sitten vähän semmoisia keskittymistreenejä, että saadaan vähän niinku se ajatus sinne jäälle, että siellä pitää keskittyä. Ja palloilla tehdään paljon juttuja, tehdään paljon näitä läpyhommia, että tulee koordinatiivisuutta ja aika paljon askelluksia. En tiedä, kuulitte sitä, kun mä huudan tuolla paljon YKK, niin se on se luistelun perusta, niin voidaan tehdä askelluksia jälleen näin. Ja sit yleensä mä teen aika pitkän alkuverryttelyn myös tuolla jäällä, milloin mä käyn ne perusasiat, mitkä kuuluu tuohon luisteluun, eli noin 5. Sisäterä eteenpäin, sisäterä taaksepäin, ulkoterä eteenpäin, ulkoterä taaksepäin, painosiirto. Ja kun hallitsee, niin ei mitään ongelmaa. Joo. Sanoit niistä luistimista, että ne pitäisi olla hyvät, että onko niitä terän profiileista mitään mielipiteitä? No mä en hirveästi niistä terän siis profiilista. Sitten mä sanon ensin urasta. Mun mielestä, tämä on vaan mun mielipide, niin mitä kevyempi peluri, niin pitäisi olla vielä syvempi se ura, että se oikeasti se sisä- ja ulkoterä pureutuu, koska se on mun mielestä tosi tärkeä tässä niinku aika nuoressa iässä se, että sä oikeasti opit ymmärtää se, että siellä ollaan vaan sisä- ja ulkoterä koko ajan. Siellä ei mennä ikinä niinku molemmat terät jäässä. Ja sitten se, niin, että sit sä sait sit, niinku, tavallaan siinä profiililla sä saat sitä liukua, että ottais sen vähän niinku pitemmäksi tavallaan sen liukupinnan, mut syvän uran. Ja sitten kun oppii käyttämään sitä ulko- ja sisäterää, niin sitten sitä voi vähän lyhentää sitä niinku profiilia tavallaan, että sitten ne käännökset tulee olemaan helpommat. Että se olisi vähän niinku sellaista nopeampaa. Se on niin kapea toi luistin terä, niin se on niin helppo kääntyä, mennä sisäterät ulkoterään, että se on niinku tosi paljon helpompaa hokkareja kuin esimerkiksi omiluistimilla. Kestää niinku lentokenttä tarvitaan, että pystyy kääntymään tai näin. Mutta se menee niin nopeasti tälleen näin, että se on paljon parempi. Mut mä en oikein osaa sanoa niin, ja sit mä oon sitä mieltä myöskin, että sit tavallaan niinku ne, ketkä terottaa tai profiiloi, niin pitäisi vähän tietää, millainen se pelaaja on, niinku, että millainen sen painopiste on. Koska jos se on kauhean pystyssä, mitä mä suosittelen, niin silloinhan se painopiste on takapäin, jos se on kauhean edes, noin. Et mulla on käynyt siis paljon sellaisia tapauksia, että ammattipelaat on tullut vaikka kesäkuussa ja me ollaan nostettu niitä pystyy, niin on pakko muuttaa myös profiiliin. Mut sitä mä en osaa sanoa, mutta sen mä haluaisin, että kaikilla olisi vähän syvempi se ura ja se ulko- ja sisäterä olisi oikeasti niin, että ne pitäisi, kun siellä on. Noillahan on paljon helpompi mennä sisäterään kuin ulkoterään, se on tosi vaikea mennä ulkoterään ja todella vaikea siirtää painoa sinne. Se ei ole helppoa. Niin sen takia just, että se oikeasti pureutuisi, että siellä pysyy. Mut hyvä ura, profiili pitkään, et liukuu paremmin ehkä pienemmällä. Jep. Sanoit, että pitää hymyillä, mutta saadaanko me sut tänne hymyilemään vielä toista? Joo. Mä oon aivan ihastunut. Mä en ole siis koskaan ollut täällä. Mennyt tästä kerran tai 2 ohi vaan ja nyt mä oon perjantaista asti saanut olla niin aivan ihastunut koko paikka. Mä oon ollut aivan niin kuin ihmeessä. Niin, tiedätkö, jos on toi tapaturma nyt tapahtunut, niin ei se ollut kauhean kivaa, mutta toi on todella kaunis. Mä oon siis ollut Hiekkasärki ja kävellyt varmaan 30 kilometriä siellä eilen ja ihana paikka. Aivan erilainen mitä mä ajattelin. Ihan rauhassa olla. Ihmiset käyttäytyy niin kuin todella hienosti. Ja kukaan ei ole missään terassilla mitenkään niin kuin, tiedätkö, kaikki on niinku tosi hillittyä ja rauhallista, iloisia, tervehtiä. Ai että, tuun mielelläni, voivat muuttaa. Olisiko siinä mitään järkeä? Ei. Joo. Mut tosiaan en mä tiedä, tää on sit tosi jälkeen, koska on niin paljon kaikkea muuta. Meillähän on niin paljon kaikkea muuta ratkottavaa tässä näin. Mä sanon aina niin, että luistelu on sellainen homma niin, että se on oikeasti helpoin laittaa kuntoon. Se on niinku helpoin asia tässä lajissa opetella. Ja kaikki sitten on sanonut, että joo, se on hyvä luistelija, mutta se ei osaa pelata. Tai se osaa pelata, mutta se ei osaa luistella. Mun mielestä pitäisi 2 asiaa erottaa toisistaan. Että ei kannata niinku puhua. Ja just se, niin, että tuo luistelu on semmoinen, että mitä pienempänä sen laittaa kuntoon, niin se on oikeasti helpompaa sen jälkeen se elämä. Niiden pitää niin paljon kaikkea muuta ajatella tuossa pelissä. Niin sitten olisi silleen just, että ei pitäisi sitä luistelua enää ajatella, mistä suunnasta mä käännyn ja
Sitten on muutenkin toinen toispuolinen laji, niin ehkä tää on taas vanhempana sillä, että jos haluatte lasten kanssa tehdä jotain ja kannustatte ja heitätte sitä bensaa sinne liekkeen, että se palaa, niin esimerkiksi pakotatte ne välillä tekemään toiseen suuntaan asioita. Niin sen toispuolisuuden, se on ihan tutkittu juttu, niin että jos vaikka tennispelaaja hakkaa oikealle ja ottaa se vasempaa ja hakkaa saman verran, niin tämä oikea puoli kehittyy. Niin se on ihan sama näillä, että kun ne lätkuttelee niin välillä sinne toisellekin puolelle ja sitten toisella puolella. Pidätte huolta, niin on pää pystys, eikä ota sitä kiekkoa. Se on mun mielestä kaikkein tärkein. Siitä me ollaan puhuttu tänään. Niin. Ei tuu pääkykiksi silloin, kun ollaan täällä hyvin. Niin kuin huomasitte, en tiedä, katsois kaikki, mutta mähän pistän ne tosi paljon pystyyn. Todella paljon tänne näin. Oli erinäköistä mitä on nähnyt. Joo. Pää pyörii ja näet hyvin ja liukupinta säilyy ja ei tarvitse mennä 90 ja ollaan näin ja mennään taaksepäin näin ja mennään eteenpäin näin ja käytetään vaan kroppaa ja se on se. Ei tarvitse mennä tänne ja semmonen, jos katsotte NRiin, niin josta me puhutaan siis toi Colorado on mun suosikkijoukko, mutta toi ketä sinne nyt treidattiin toi Martin Nekasi. Niin siinä on kaveri kulustelee kovaa ja hyvin ja ihan pystyy. Mutta edelleenkin en halua sanoa, että oikein tai väärin, annoin heille tällaisen, tää on mun juttu ja näin mä opetan ja jollei se ole hyvä asia, niin ei se ole oikein. Voi olla joku toinenkin. Vai mitä? Mut semmoisen, mä sanon sitä positiiviseksi peliasetuksi, että olla näin. Koska silloin sä pystyt reagoimaan, sulla on päätään, sä pystyt ottaa taklauksiakin vanhempana vastaan paremmin kuin se, että sä oot täällä ja pystyt reagoimaan joka puolelle. Koripallohan on semmonen. Ja sit ihminen on luonteelta, ihminen luontainen liikkumistapa on näin. Se vaan on silleen. Me vaan just niinku pitäis liikkua näin, mä en ymmärrä miksi ne sitten ei liikuta jäällä näin. Pikalustelu eri asia, siinä tulee niin kova vauhti, että sulla hyötyy siitä, että sä näin syttyrää niinku fillaroikin. Mut muuten kaikki juoksut ja polviloikat ja kaikki ollaan tälleen näin. Sekin vielä tähän päälle. Onks teillä mitään kysyttävää? Ei mitään. Hyvä. Milloin syy? Mitä? Että milloin syyä? Niin. Milloin syö ja milloin pelataan? No ne kaksi. Pelataanko me tänään ollenkaan? Ette. Ei me mukaan pelata. Ette pelaa. Hyvä. Onko jotain muuta mennyt tässä alussa mukaan, mutta millä ehkäistä niin näitä rasitusvammoja ja oletteko semmoisesta keskustellut? Tai sitten niin loukkaantumista muuten niin luistelussa on pelannut tai semmoista tällaista? No kehohuolto. Luistelemalla sä et oikein itse rikki saa. Toi on liukulaji. Mutta ylipäätänsä rasitusomat näin, kehohuolto on niin sellaiset, sulla on ne tukilihakset, mitkä kaikki on keskivartalot kuntoon ja nää ja se liikkuvuus kuntoon ja venyttely. Sitten kuulin juuri, juttelin ennen kuin tulin tänne parin gurun kanssa, niin ruoka on nykyään kuulemma sellainen, niin että lasten ruokavalio ei ole niin hyvä. Pitäisi syödä. Siitäkin te voitte vanhempana pitää huolta. Että siellä on terveelliset eväät ja syödään tarpeeksi ja nimenomaan, että syödään niinku tarpeeksi. Liian vähän syödään kuulemma ja ei oikein kouluruoasta käytä ja mennäänkin sitten aina hakea jotain muuta ja evät on vähän huonot ja silleen, että ihan vaan. Mä itse teen aina eväät hallille ja mun mielestä se on tosi vaikea välillä miettiä, että mitä mä saisin sellaista, jollei mulla on mikroja, jollei mulla on kuvaetta. Että mikä olisi semmonen niinku hyvä välipala ja mikä vielä täyttäisikin. Se ei ole helppoa. Siitä vaan miettimään. Mulla on paljon. Nyt jäähallissa pysyy sentään kylmänä, kun ollaan niinku jääkaalissa. Et jos laittaa rahkat tai systeemi, niin tonne jääreunalla vaan. Et se on niinku hyvä. Tai salaatit tai leivät, mitkä salaatillakaan nyt jaksat tehdä montaa tuntia. Mut just ruokaa pitäisi saada paljon ja terveellisesti. Mut kyllä se semmonen kehohuolto on se ja riittävä uni tietenkin. Kaikki tämmöiset terveelliset, mitkä tiedätte, niin kännykät
pois kello viimeistään ja muuta. Et kun noita huippuammattilaisia katsoo, niin kyllä niillä on se elämän niinku laatu tai semmoinen, niin se on kyllä tosi kontrolloitu ja se kaikki. Et siellä menee oikeasti kello 10 kännykät kiinni, varsinkin kaurea-aikaa. Ja mitä syödään ja milloin syödään ja kuinka paljon rullataan ja kuinka paljon pidetään itse huolta kehosta ja käydään kylmäaltaisessa. Se on todella kontrolloitu kyllä ja niin semmoista järkevää. Jollahan se menee vähän yli, mut ja mä tiedän, että ne on aika paljon junnustasti tehnyt sitä myös, ettei se ole mikään semmoinen niin enää juttu. On helppo sanoa, kun kokki tekee sun ruokaa, mutta niin että se on tosi pienestä asti ollut ja tarpeeksi juo vettä. Se on ehkä semmoinen kans, mitä kuulin, että vaikuttaa ruokavalioon. Voiko vielä kysymyksiä? Ja jos ei ikinä tule mitään kysyttävää, mulla saa aina laittaa viestiä. Mä jossain vaiheessa kyllä vastaan, mutta välillä on vähän huono siinä, että mä aina tai soittaa tai mitä tahansa kysyä tai mun lähetellään välillä videoita ja kysytään luistelusta, mä voin aina kommentoida ja aina kertoa ja ei ole mitään todellakin ihan mielelläni aina kaikkien kanssa juttelen asiasta ja voisin jutella luistelemisesta 2 vuotta kokea. Nyt ei ole aikaa päästä syömään. Hei, eiköhän nyt Tiia raportit päälle. Joo, oikein.